Moi kaikki tässä Egan Rushia. Täällä on aivan upea keli täällä Pietarissa. Tänään kävellään vähän Fontankajoen vartta pitkin ja katsotaan mihin matka vie. Klikkaa tilaa, jos et ole vielä tilannut. Ja tietenkin arvostan, jos annat myös tykkäyksen. Lähdetään matkaan. Huikeita siltoja, wow. Täältä Fontankajoelta tietenkin lähtee reilusti noita botskeja rantaa jokiajeluille. Tuosta noin juuri saapunut Biela en Noche, eli Valkoinen yö niminen botski tuolla oikealla. Hintahan noilla on suunnilleen, riippuu nyt mestasta, mutta kyllä se lähemmäksi 10 euroa maksaa sesonkiaikaa. Wow, kattokaa! Hurraa! Huikeet vauhtii! Tää on Pietari, kuulkaas. Täällä on tällaiset mageet. Tässä ollaan egyptiläisellä sillalla. Ja on huikeen näköiset hyvät naiset ja herrat. Täällä ollaan egyptiläisellä sillalla, jonka kaikilla puolilla, jo kaikilla kulmilla on sitten tuollaiset egyptiläiset sfinksit. Tuolla on yksi ja tietenkin tuossa toisessa kulmassa on toinen. Ja peilimaisesti toisesta myös. No nyt sammuu auto tosta. Nyt on paska paikka. Siitä nähdään kaunista Fontankajokea. Egyptskin most. Ja täällä on kuvan kaunista. Tuolta näkyy upea kolminaisuuden kirkko talojen takaat. Me valitaan tietenkin joen vieressä kulkeva reitti. Fontankajoki. Ja siinä on kolmas sfinksi. Neljäs löytyy tuolta. Ja nytte, nauttikaa. Jetski-kausi alkanut.
rantakatu pitkin tota upeita rakennuksia. Upeita arkkitehtuuria, paitsi, no nyt kun sanoin, niin tämä ei ehkä ole. Paitsi että toki omalla tavallaan. Siinä on Smiežnyj most. Ja tuolla edessä on Pyhä Nikolauksen merikatedraali. Nyt mennään nopeasti. Krykova kanal. Eli tossa on Krykova kanal. Pohjoinen Venetsia. Ja tässä siis Krasnojarmeijskij silta, puna-armeija silta.
Ja tässä siis Krasnojarmeiski silta, puna-armeija silta, joka menee tosta Fontankan yli. Ja me mennään nyt Fontankan nabirizhnyi, eli Fontankan rantakatua pitkin nyt. Набережная реки Фонтанка. Вау, да. Venäläiset tykkää vauhdista. Niin liikenteessä kuin vesiliikenteessä. Täällä on kaikki keskinopeudet reilusti isompia. Tuolta näkee muuten kauniisti Iisakin katedraalin. Vauhde. Huhhuh. Jalatkaa tossa ottaa vähän aurinko. Pietaralaiset rakastaa omia jokiaan ja kanaviaan. Sitä aina kalastamassa, nauttimassa, maalaamassa, piirtämässä, ottamassa vähän zakuskaa. Bissen kerran juuri noin. Tai muuten vaan seisoskelemassa ja miettimässä elämää. Kun suomalaisille se on luontava olla metsässä ehkä jossain päin. Täällä on sitten Pietarissa ainakin nämä kanaalit.
ainoa miinus tästä on, tässä on tietenkin tää liikenne ja tää melu, melusaasta. Sitten näitä löytyy lähes joka kulmalta, lähes yhtä paljon kuin apteekkeja täällä Venäjällä, koska venäläiset naiset rakastavat kukkia. Ja se on osa arkea ostaa vaimolleen esimerkiksi kukkia. Me jatketaan tätä Nabirezhnaja pitkin eteenpäin kohti ydinkeskustaa. Tää äijä tulee toista kertaa vastaan jo. Ja tuolla on kolminaisuuden kirkko. Paitsi että me ei päästä tästä yli. Tämän kadun päässä näkyy hienosti, en tiedä erottuuko, admiraliteetti. Kaupunki on suunniteltu, että kaikki pääkadut johtavat admiraliteetille. Eli tuo kultainen piikki on siinä, ihan siinä talvipalatsin vieressä. Meksikanski ristoran, meksikalainen ravintola. Pietarihan on kulinaristinen pääkaupunki Venäjällä. Vähän sivulle mennään sitten. Ja siinä Vosnesenski prospekt, jota olen myöskin kuvannut. No äijä ottanut pari liikaa ehkä. Karavania. Joku hotelli siinä näyttäisi oleva. Nyt on 100 sekuntia punaista, niin ylitetään vähän myöhemmin tää katu. Sillä aikaa mennään Nabirezhnajalla. Fontanki Nabirezhnajalla vähän sivussa. Ja sillä aikaa mennään tänne. Katsotaan sisäpiha, miltä näyttää Fontankan sisäpiha. Rantakadun Fontankan. Täällä tuoksuu kyllä. Täällä on kyllä reilusti karumpaa. Kunnon kaltareissa. Tuolta kuuluu jotain pianoa. Olisiko täällä joku musiikkikoulu? Tää on vanha jotain tehdasaluetta. Joku ramppi tässä. Tervetuloksi. Kiitos. Täällä on tällaista neuvostotehdas henkistä mestoja. Vanta ei pääse ulos muualta kuin takaisin. Ei auta muu. Thank you.
pianokoulu. Pianotunteja. Kulttuuripääkaupunki. Kulinaristinen pääkaupunki. Hemot portit tästä. Siinä on Venäjän lippua tätä sisälle. Tässä общежитие Санкт-Петербургского государственного архитектурно-строительного университета. Eli tässä on opiskelijakämppiä, solukämppiä, arkkitehtikoulu. Nimestään huolimatta taloe on aika minimalistinen. Siellä opiskellaan. Itse kun tänne pääsis kuvaamaan, mutta siellä on kuitenkin siellä on tyyppejä tarkistamassa, ettei tuu ulkopuolisiin sen satun tietämään. Jatketaan matkaa kohti Nevski prospektia. Kotski-nimi on Novi, eli uusi. Sitä se ei ole. Mutta sympaatti. Yksi asia, mitä on pakko kokea Pietarissa, on tietenkin botski-ajelut. Ja niitä variaatioitahan on monia. Oho, tässä on siisti sivukatu. Variaatioita on monia. Sä voit mennä tyypilliselle ajelulle, joka menee siellä esimerkiksi Fontankan eri vaiheista. Sitten sä voit mennä yöajelulle, katsoa siltojen nostoa ja sitten Sitten sä voit mennä esimerkiksi Pietarhoviin, joka myöskin kometta ajelu sellaisella nopealla botskilla. Ja siinä mennään aika lujaa. Sä voit varata ihan yksityismatkankin, yksityisajelunkin. Ne on tietenkin kalliimpia. On yöajeluja, on kaikenlaista. Hinnat vaihtelee, mutta kyllähän turisteista otetaan mehut irti. Venäläisittäin 10 euroa on aika paljon, 700 ruplaa. Saa vähän halvemmallakin, ehkä 600, mutta saa myöskin kalliimmalla. Pikkasen kalliimmat ovat siellä lähempänä Nevskiä tietenkin. Начать 1859. Mikäs se on alo? Kattokaa mitä arkkitehtuuria tässä näin. Kattokaa tätä. Kattokaa nyt tätä mikä kaupunki. Älytön. Sun on pakko kokea Pietari useampaan otteeseen. Tää kaupunki on valtava. Täällä on valtavasti mahdollisuuksia. Eikä mulle maksata, että mä sanon näin. Tää on rehellinen fiilikseni. Ja tässä sitten lukee Akonchin 1861. Eli tuo talo oli rakennettu noina vuosien välissä. Suomalainen tyypillinen vitsi. Ei ole Pektopach, vaan restoran. Ja siinähän löytyy Ismailovski sad. Ismailin
Ismailin puisto. Nevskillä on kuitenkin reilusti matkaa vielä. 2 kilsaa. Ja siinä on Jusupovin palatsi, joka on Pietarin valtiollinen yliopisto. Aleksanteri ensimmäisen nimeä. Путей сообщения императора и Александра I. Каттакаа, мика каунеус. Siinä edessä on... Oho! Ja siinä edessä on Abuhovski-silta. Abuhovin silta. Näin ollaan kuljettu egyptiläisestä sillasta Abuhovin sillalle. Kiitos kun katsoit. Klikkaa subscribe, tilaa mun kanavaa. Uutta tulee eri playlisteltä. Ja nähdään seuraavassa jaksossa. Moro täältä Pietarista.